Tiesit sä, että jos mä annan sulle keltaisen karkin, mikä maistuu mansikalta, sä et välttämättä tajua, että se on mansikka, koska se ei ole punainen. Ja nyt me testataan, miten tää toimii meidän limppareilla. Limone on normisti vihreätä, samba vaaleanpunasta, hakkaraisen päärynä on myös vihreätä, sitruunasooda on itse asiassa läpinäkyvää ja Hawaii ihan kirkkaan keltaista. Katsotaan, mitä tästä tulee. Nyt sun pitää maistaa. Limone. Lampada. No molemmat väärin. Eikä! Tää, minkä Tiia veikkasi lampaadaksi, on samba. Sen mä piti jo sanoa semmoisen vahingossa. Se oli virhe. Ja tää, minkä Tiia sanoi, limone. Se on sitruunasooda. Tää on sitruunasooda. Mikä tää on? Joku meidän oma tuote. Hawaii. Oikein. Siis oma tuote. Joo. Messina. Selkeä messina. Se oli siis tosi väärin. Hetkinen, sitruunasooda. Sitruunasooda. Sekin oli väärin. Se on limone. Niin. Mä olin ihan värin hämäävä. Tää oli niin noita, tää on julkaistu. Herra Hakkaraisen paremma. Päärynä. Totta. Eli näin pahasti väri sekoittaa, kyllä. Se on Herra Hakkaraisen päärynä. Mua ei enää hämätty. Mut se on Herra Hakkaraisen päärynä. Näissä makuharhoissa on siis oikeesti jotain perää. Melkein kaikki arvas väärin. Mitä tehdään seuraavaksi?